Nuoret nykyvää on pipopiassa sisällä. Ja pölyrätti on käessä niitten isällä. Jos naapuriin kyllään koittaa ne hulluks luulo ja pollihit soittaa joutessaan. Nousko vuon emännältä ehtola, jos haluut seksiä, niin sähköpostiin suot ehdotuksen keksiä. Armeijassa käy vaan kohta kaviaiset itekseen, kun tietokone jakkarat kiinni on jäädän nuorukaisten persukseen. Aijat muotuna on hyvä taikka huonoon, kioskilla keskellä päivää saat kuonoon. Päivällä jos poikkeet huurteeselle, niin emäntä se soittaa heti sosiaali-immeiselle. Pikkusen on alkanut mua kyrsiä, kun naisissa kulkuva on alkanut tää jyrsiä. Eihän ne ennen etes iltammin tormoo, vaan Facebookista ehtivät ommo jormoo. Siitä rakkineelle viho viimein kostin, ja koko tietokoneen tuntijalle nostin. Sieltä ei tarvii minunkaan ennen emäntiä ehtiä, kun alastin laakkoon kohti Tampereen mehtiä. Äijät muuttuna on hyvän taikka huonon, kioskilla keskellä päivää saat kuonon. Päivällä käys poikkeet huurteeselle, niin emäntä se soittaa heti sosiaali-immeiselle. Äijät muuttuna on hyvän taikka huonon, kioskilla keskellä päivää saat kuonon. Varra pasi babi dabi baba rujuludini bada bada baba ime. Rujuludini maori baba maori tini pipi. Tarvii, kiitos. No niin, ruvetaanhan pellolta hötkyttelemään, kohta jatketaan lisseä sitten.